Tervetuloa kilpailuun, jossa panoksena on enemmän kuin voitto. Panoksena on turvallinen juhannus. Ensimmäinen haaste. Grillin sytytys. Meikä hoitaa! Tuomari on huolissaan. Erittäin huolissaan. Kaasupullo kunnossa. Letku ehjä. Ja siinä nähdään mestarisuoritus. Toinen haaste. Juhannuskokko. Maastopalovaroitukset voimassa. Varoitukset punaisella. Päätän suoritukseni kokotta. Rohkea veto ja sitäkin viisaampi. Täydet pisteet. Viimeinen haaste. Vesille lähtö. Saa suorittaa. Hei, pelastusliivit päälle ja kaveri mukaan. Tiimityötä. Siinäpä onkin selviytymisen kulmakivi. Tuomaristo on tehnyt päätöksensä. Tämän juhannuksen voittaja on Terve järki. turvallista juhannusta!